Moi, tervetuloa Pakko jakaa podin pariin. Mun nimi on Harriet ja mulla on täällä studiossa Riikka. Moi. Ja moi. Tänään me vastataan teidän esittämiin kysymyksiin ja meillä on sen takia puhelimet täällä. Me ei selata somea. Mä luen täältä kysymyksiä, mitä meiltä on kysytty ja me vastataan niihin. Joo, Eikö vaan? näin tehdään. Pitäisikö vaan mennä ihan suoraan asiaan? Mennään suoraan asiaan. Aloita sä. Ootko valmis? Oon valmis. Tää eka on mun lemppari, siksi mä valitsin sen ekaksi. Eli kysymys kuuluu näin. Mä vähän alustan. Tämä kysymys on tullut itse asiassa mun henkilökohtaisen tilin kyselyyn. Ja se menee näin. Tuot jotenkin ekstra paljon omaa erityisyyttäsi esille tai sitä, että olisit jotenkin kummallinen ja massasta poikkeava. Miksi korostat sitä jatkuvasti? Mä voin vastata myös eka. Vastaa vaan, joo. Mä otin tämän kysymyksen tähän meidän podiin sen takia, että tämä koskettaa myös Riikkaa. Ja kohta selviää miksi. Mutta tämä on silleen mahtava kysymys. Mä tykkäsin tästä sen takia, että mä saan kertoa vähän siitä mun sometilistä ja tästä podista, että miksi me tehdään tätä. Me tehdään tätä sen takia, että etenkin naiset, mä en tiedä johtuuko se jostain semmoista stigmasta tai mistä kaikesta se johtuu, mutta harvoin naiset jakaa avoimesti omaa riippuvuuskäyttäytymistä, mitä ikinä olisi sitten päihteet tai syöminen tai shoppailu tai mikä ikinä. Mutta mä oon alkanut jakaa someen mun raitistumistarinaa ja treenaamista ja muutakin elämän asioita, mutta ensisijaisesti mä aloitin jakamalla mun raitistumistarina ja sitä, että mä oon sairastunut riippuvuussairauteen. Ja se on aika pieni osa väestöstä, jotka sairastaa sitä sairautta ja se sairauden lonkerot ylettyy kaikkialle elämässä. Ja mulla on se kokemus, että mun ihmissuhteet, sanotaan riippuvuussairaudesta, puhutaan niin kuin tunne-elämän sairautena, niin sitten kaikki, mihin liittyy tunne, eli about kaikkeen elämässä, niin niistä tapahtuu vähän semmoisia niin sanotusti sairaita asioita. Ja sitten mulla on se kokemus, että parisuhde musta tulee aika läheisriippuvainen ja mä käyttäydyn siinä aika toksisella tavalla. Takerrun tai vetäydyn tai on turvaton tai liian paljon tai liian vähän. Mä en löydä sitä tasapainoa siinä. Ja samoin niin kuin mä aloin kerran laihduttaa, niin sit mä laihdutin anoreksiaan asti ja menetin mun kuukautiset ja meinasin kuolla siihen. Ja sit mä oon joskus alkanut treenaa ja mä treenasin ihan hulluna. Mä en tehnyt mitään muuta enää kuin treenasin. Ja sit mä oon alkanut käyttää päihteitä ja niin kuin havahduin sit vuosia myöhemmin mun asunnosta niin kuin psykoottisena ja velkaantuneena ja häädön kanssa. Että tavallaan se että oispa se niin, että ei olisi erilainen. Että se ei ole semmoinen juttu, että mä jotenkin yritän olla vähän semmoinen spessu ja massasta poikkeava. Että nyt mä niinku korostan sitä sen takia, vaan mä oon valtaväestöä vähän niinku erilainen. Mä en niinku onnistu semmoisissa asioissa, mitkä muut ihmiset onnistuu tehdä silleen jonkin niinku terveen rajan sisäpuolella. Että mä menen monesti yli ja se ei ole ollut tehnyt hyvää mulle. Ja tätä tarinaa mä saan jakaa ja mä oon saanut toipua noista äärikokemuksista ja jatkan toipumista ja sen tuloksena mä saan jakaa sitä mun tarinaa niinku tältä puolelta elämää. Mutta mä edelleen oon sairas. Mä edelleen oon niinku sairastan riippuvuussairautta ja mun tunne-elämä on edelleen semmoinen epävakaa ja sairas. Ja se on se mun tilin pointti. Siksi mä tuon sitä niin paljon esiin, koska se on se mun koko tilin pointti antaa vertaistukea näillä kokemuksilla, mitä mulla on. Mitä ajatuksia ja tunteita herää Riikalle ja mitä sä vastaisit tuohon kysymykseen? Eli miten se menikään? Mä mietinkin, että tarvitsetko sä tämän uudestaan? Joo. Tuot jotenkin ekstra paljon omaa erityisyyttäsi esille tai sitä, että olisit jotenkin kummallinen ja massasta poikkeava. Miksi korostat sitä jatkuvasti? Okei, joo. Siis toi on hyvä kysymys ja sitten toi kummallisuus tuossa tuli mieleen sillä lailla, että addiktina sitä kokee olevansa kyllä melko kummallinen, koska se tunne-elämä on sekaisin ja just nämä esimerkit, mitä sanoit, että kaikki menee vähän niin kuin yli.
Ja sitten mun elämänkokemukset niin kuin ihan lapsuudesta asti on sellaisia, että mun itsetunto ei ole rakentunut ihan normaaliksi. Niin se tekee myös semmoisen vähän niin kuin kummallisen olon. Ja mä samaistun tosi paljon tuohon, mitä sä sanoit noista samoista asioista, mitä mä itsekin koen. Ja se tekee tästä elämästä välillä vähän kummallista, että varmaan sen takia sitä, ja sitten kun ei sitä tuo sitä erikoisuuttaan tai erityisyyttään niinkään esille, vaan se on se, mitä me ollaan, ja sitä tässä vaan tuon niin kuin esille. Niin kuin, että se ei ole, niin kuin, että tässä yrittäisi olla jotenkin niin kuin erilainen tai erikoinen tai kummallinen, että sitä vaan on. Mm. Hyvä vastaus. Seuraava. Onko jokin asia, joka tuntuu liian rankalta aiheelta podiin? Vastaaks mä ensin nyt? Vastaa sä. Okei, no mä ajattelen, että ainakin semmoiset niin kuin seksuaaliseen hyväksikäyttöön liittyvät asiat on semmoisia, mitä en itse halua hirveän tarkasti ainakaan puhua missään niin kuin julkisesti. Ja myöskin niin kuin seksiin liittyvät asiat on myös sillain naisena jotenkin, ei ole kiva puhua niistäkään. Että ehkä ainakin semmoiset tulee mieleen itselle ja myöskin niin kuin oman lapseen liittyvät jokut asiat voi olla myöskin semmoisia, mitä en halua ja että ne voi olla semmoisia, mitkä herättää liikaa tunteita sitten. Tuleeko sulle mieleen jotain? No mulla on sama, että niinku hyväksikäyttöön, seksiin, seksuaalisuuteen liittyvät kysymykset tai aiheet tai kokemukset tuntuu semmoiselta, että silleen julkisesti naisena puhuu niistä tuntuu, että asettaa itsensä aika haavoittuvaiseksi ja semmoiseen jännään tilaan. Mutta et mä sitten myös ajattelen, että ne valitettavasti kuuluu päihdemaailmaan. Että siellä ei tapahdu semmoisia kauhean eheyttäviä asioita noiden aiheen tiimoilta, että se on harmi, että se on niin, että toivottavasti löytäisi jossain vaiheessa jonkun tavan, miten niistä voi puhua tavallaan semmoisella valistavalla, niin kuin varoittavalla, eikä niinkään semmoisena yksityiskohtia läpikäymällä, vaan vähän suurpiirteisemmin. Mutta ne on mulle myös semmoisia, että täytyy vähän miettiä. Joo, tuli mieleen myös, että semmoiset jotkut käyttökokemukset, että niillä semmoinen älytön mässäily ei myöskään ole mun mielestä aiheellista kuitenkaan. Joo. Musta on välillä kiinnostavaa, tai siis on kiinnostavaa kuulla jotain detailejä, että missä veti ja mitä. Tai jotenkin tulee semmoinen, että ai jaa, ja ketä niin, siellä kyllä oli. Että tavallaan se semmoinen tarina, niin siihen pääsee jotenkin sisään. Mutta se on totta, että semmoinen, niin kuin, että semmoinen, että siitä on semmoinen rumempi versio, millä ei tee, se sille ei ole semmoista painoarvoa. Niin, että me ollaan tässäkin asiassa samalla sivulla. Ollaan. Joo. No eiköhän mennä sitten 3. kysymykseen. Olisinko voinut tehdä jotain enemmän silloin nuorena, ettei asiat olisi mennyt niin kuin meni? Onko tämä niinku sulle suunnattu kysymys? Joo, tämä on mun vanha paras ystävä lapsuudesta tai nuoruudesta. Laittoi mulle viestiä. Se oli tosi ihana viesti. Viestiä oli tosi kiva, kun hän laittoi sitä viestiä ensinnäkin. Ja hän oli katsonut tätä meidän podia ja tykännyt hirveästi ja sanoi, että kiva kuulla sun Tampereen murretta pitkästä aikaa. Ja että sä oot ihan samanlainen kuin ennenkin. Ja sitten hän just sitä laittoi, että on miettinyt vuosia, että miten meni. Ja sitten just siihen niin kuin mun lapsuuteen liittyen, hän sitä on nähnyt jonkin verran silloin, niin hän sanoi siitä just, että olisiko hän voinut tehdä jotain, ettei mun tilanne olisi mennyt niin pahaksi. Mutta vastaus siihen on, että ei. Ja hän on ollut kuitenkin, me ollaan oltu ystäviä niin kuin teiniästä varhaisaikuisuuteen, niin hän on ollut myöskin nuori ja me ollaan oltu niin kuin lapsia, niin silloin hän ei olisi kyllä voinut tehdä mitään. Eikä siinä addiktiossa yleisestikään kukaan toinen voi hirveästi tehdä mitään. Että sehän onkin se ongelma, varsinkin niin kuin käyttävän addiktin kohdalla,
niin ei siinä ole paljon mitään tehtävissä, jos sillä itse addiktilla ei ole halua. Että sitten jos sillä addiktilla on halua, niin sitten hän voi auttaa paremmin. Mites sulla, onko sua yritetty auttaa tai koetko, että joku olisi voinut auttaa sua jossain kohtaa? Ehkä siellä nuoruudessa jo tai sitten myöhemmin niin kuin addiktiossa? No mä yritin miettiä tätä kysymystä, kun se tuli. Mutta se on kyllä raadollista, että ei voi auttaa. Tai että se on niin raadollista, että mulle ei ole sitä sairauden tuntua, tai miten se sanotaan. Niin sen takia kukaan ei voi auttaa mua. Pitää tulla, tai mun kohdalla piti tulla se oma pohja. Ja tietoiseksi siitä. Ja tietoiseksi siitä, että tarvii ylipäätänsä apua. Kyllä. Mutta ei voinut tehdä mitään muuta. Sitten mä mietin tätä, että jos niin kuin hypoteettisesti, että joku olisi tullut mun kanssa lääkäriin ja kertonut, että toi käyttää päihteitä, että se jättää nyt sanomatta sen. Että se ei ole rehellinen tästä ajasta, niin sitten mä olisin ehkä olisi alettu hoitaa päihderiippuvuutta. Mutta olisitko sä kertonut jotain valheita siinä kohtaa? Että... Varmaan. Mutta ehkä ne olisi alkanut tutkia. Ne olisi varmaan ollut sillä, että Mutta siis, eli niin kuin vastaus on, että kukaan ulkopuolinen ei voinut auttaa mua, vaikka he yrittivät kyllä. Kyllä mua yritettiin auttaa. Joo. Mutta ei se, mua yritettiin auttaa niinku siinä niinku oireilussa, eikä siinä niinku ydinongelmassa. Vastaus, ei voinut kukaan tehdä mitään. Joo. Eikä ollutkaan heidän vastuulla. Jep. Menenkö eteenpäin? Mennään vaan. Vaikein asia, minkä olette raittiina kohdanneet. Mä voin vastata tähän. Mulla tuli heti ekana mieleen tunne-elämä ja parisuhde. Noi tuli heti silleen apteekin hyllyltä. Onko mitään yksittäistä kokemusta, mikä olisi ollut tosi vaikea? No ei. Musta tuntuu, että noi molemmat on tänäkin päivänä välillä. Ei niin suuressa mittakaavassa, ei niin raalla tavalla kuin sit siinä alussa, kun tunne-elämän, mitä pystyi kestämään, oli tosi silleen ahdasta. Et silloin se oli todella niinku rankkaa kohdata sitä. Nythän se alue on turvallisempi, se on vähän laajempi, missä uskaltaa ja pystyy kokea. Ei tule mitään yksittäistä, ei ole mitään semmoista ääritilannetta, vaan siis aika lailla se kaikki, mitä siihen liittyy, on ollut semmoista eri päivinä eri tavalla, eri hetkissä, eri tilanteissa eri tavalla vaikeat, mutta ne on semmoisia vaikeimpia, ehdottomasti vaikeimpia. Joo. Niin. Mä kysyn vielä sulta. Onko sulle tullut semmoista, että sä haluaisit lähteä käyttämään? Tai että sun olisi pakko lähteä käyttämään semmoisia tilanteita? Joo, on, mutta vaan mielen turvapaikkana. Joo. Niin kuin semmoinen, että mä tunnistan, että ne ei ole semmoisia konkreettisia, että mä saatan nyt niinku kävellä baariin tai etsiä jonkun puhelinnumeron, mistä alkaa niinku tavallaan toimia sen mukaan. Mutta ehdottomasti mulla käy mielessä, että mä en kestä tätä. Et nyt mä tunnen, että mä menen semmoisen just sinne mun tunne-elämän, niinku, miksikä ikinä se on niinku kasvanut siinä kohtaa. Niin mä tunnen, että nyt mä oon tässä niinku rajalla, että mä en enää kestä. Sitten mä aina kestän sen päivän vielä, sitten se vähän niinku laajenee se tunne-elämä. Mutta on niitä niinku ollut pitkin tätä raitistumista, että mä kestän enää. Niinku, että ratkaisu on, että mä lähden vetää. Eikä mä koskaan lähtenyt sitten. Nistinkosto. Niin, nistinkosto. Miten sulla? No tässä on tietysti raittiutta pitkä matka jo takana, niin elämähän tässä tapahtuu. Ja voi tietysti olla, että esimerkiksi joku läheinen kuolisi tai jotain tämmöistä. Mulla ei ole semmoista tapahtunut, mutta mun lapsen isä retkahti ja lähti käyttämään. Mä olin ollut silloin 5 vuotta puhtaana. Me ei oltu yhdessä hänen kanssa enää silloin, mutta että se oli ehdottomasti vaikein paikka. Ei tosin tullut kyllä siinä kohtaa enää mieleen, että mäkin lähtisin sitten käyttämään. Että se ei oikein siinä kohtaa enää ollut semmoinen niin kuin vaihtoehto, eikä varsinkaan niin kuin siinä tilanteessa se ei ollut vaihtoehto. Mutta se on ollut semmoinen tosi vaikea tilanne, mikä ei tietenkään ihan heti helpottanutkaan, että sen kanssa joutui sitten niin kuin oppia elämään niin kuin uutena asiana. Mutta
Joo. Ja noi kaikki tunnejutut, mitä puhut, niin tosi tuttua. Mulla oli kans alussa sillai, mulla oli aika niin kuin iso retkahtamisen pelko myös ensimmäiset vuodet. Että mä myös pelkäsin sitä retkahtamista, että mä ajattelin, että se voi vaan niin kuin tapahtua sillai yhtäkkiä. Että just kun oli joku vaikea tilanne, niin mä ajattelin, että se johtaa sitten siihen, että kohta mä oon käyttämässä. Niin ei onneksi käynyt, kun tässä on kuitenkin kaikkea, mitä voi tehdä. Ja että ne on vaan ajatuksia. Se oli helpottavaa tajuta, että niihin omiin ajatuksiin ei tarvitse aina reagoida. Joo, tuohon mä samaistun. Joo. Kun jotenkin oli niin tottunut toimimaan impulsiivisesti, niin kuin välittömästi sen fiiliksen mukaan. Ja sittenhän se elämä näyttikin aika semmoiselta sekavalta. Niin sit se oli myös helpottavaa, että niin, että tämä tunne tulee, mutta mun ei tarvii alkaa toimia sen mukaan. Että mä voin tuntea sen tunteen vaan. Täysin vieras käsite mulle. Niin se oli kans. Ja mä tunnistan ton, että ei ole välttämättä semmoista itseluottamusta, että mä kestäisin jonkun tapahtuman. Että tavallaan pelkää just, että se tulee se asia, mitä ei kestä. Ja sit retkahtaa. Jep, ja esimerkiksi mä oon myös eronnut puhtaana. Ja se on tosi rankkaa. En mä aikaisemmin ikinä kohdannut mitään eroja selvinpäin. Niin se on kyllä tosi rankkaa. Ja se on lopulta kuitenkin yksinäistä. Että itsehän sitä joutuu käsittelemään sitten ne tunteet, mitä siitä tulee. Mutta se on myös tosi kasvattavaa. Ja sitten kun siitä selviää myös. Niin kuin, että ne on vaan tunteita sitten lopulta kuitenkin. Joo. Että se on ainakin yksi. Ja tuli tosta mieleen, mä en tiedä, onko sulla ollut tällaista, mutta on se varaus, että tavallaan mä suunnittelen valmiiksi, että jos kun tulee ero tai joku kuolee, niin kestääkö mä sitten silloin sen, mikä on tavallaan turha kela mennä tonne saakka. Kun et sä voi, mutta jotenkin mulla on semmoinen tunne, että jos mä valmiiksi mietin jo, että miten se sit voisi mennä. Eli semmoinen jonkinnäköinen kontrollin tarve ajattelemalla, että miltä se voisi tuntua ja tunnustelemalla, että kestääkö mä sen. Että elää siellä jossain katastrofin, tulevaisuuden mahdollisessa katastrofissa niin kuin etukäteen, koska pelkää sitä, että kestääkö elämää. Jotenkin tuommoista mulla on ollut. Joo, tuttua myöskin. Joo. Mulla on kuule lisää kysymyksiä täällä. Ai, tää on hyvä. Mikä on ollut teille henkilökohtaisesti suurin oivallus toipumisessa? Mun mielestä me vähän äsken käytiin ton aiheen luona. Että ei tarvii reagoida sen tunteen mukaan välittömästi. Ja sitä puhtaana oleminen antaakin. Sä joskus sanoit, että se antaa semmoista reagointiaikaa. Sitten kun pysyy puhtaana. Se tunne tulee ja sitten se menee. Eikä se joskus ei ihan heti. Joku mulle sanoi joskus, että yksi tunne kestää 60 sekuntia. Ai jaa. Ellei sitä ruoki jotenkin päässään, että sitten se niinku tulee uudestaan, mutta että yksi tunne kestää 60 sekuntia. Siis mä taas on kuullut, että yksi tunne kestää, oliko se 8 sekuntia. Aika ja sitten sä kiinnyt siihen. Okei. Sitten sä alat luuppaa sitä sun päässä niin, ja kasvatat sitten semmoisen jonkun ihan himmeän jutun. Joo, sama sitten päiväpilalla. Mutta okei. 60 sekuntiakin tuntuu pitkältä. Niin. Ja 8 sekuntia, jos on joku tosi järkyttävä tunne. Joo. Sovitaan, että se on 30 sekkaa. Tämmöinen kompromissi. Joo. No mutta joka tapauksessa. Mikä se kysymys oli? No joo, mä olin just tulossa kysymään. Mikä se kysymys oli? Se oli, että mikä on ollut teille henkilökohtaisesti suurin oivallus toipumisessa? Vastaa sä eka kun sä oot edellä. Mä oon niin oivaltanut niin paljon tässä. Niin. No tässä on kyllä varmaan oivaltanut aika moniakin asioita, mutta ensimmäinen ja tärkein on se, että ei tarvitse käyttää. Että se käyttämisen pakkomielle on loppunut. Että se oivallus, että lopettamalla sen aineen käytön se loppuu, että sä haluat käyttää sitä. Se on ollut ihan ensimmäinen oivallus, mikä on ollut. Ja just se, että ei ole pakko käyttää enää. Se on, koska mä aina luulin, että mun on pakko käyttää. Mä en pystynyt, enkä mä pystynytkään olemaan, mun olikin pakko. Mutta mitäs muita oivalluksia? No myöskin se, että ei tässä kuitenkaan anneta enempää kuin jaksaa kantaa. Ja kaikesta selviää. Ja kaikesta selviää puhtaana. Ja
se, mitä mä itse ajattelen, miten asioiden pitäisi mennä, ei välttämättä ole se kaikista järkevin tapa aina. Että semmoinen niin kuin, että antaa niin kuin mennä tai sillä elämän niin kuin omalla painollaan, niin se on myös yksi semmoinen. Että ei ole sohlaamassa joka asiaan itse niin kuin kaikilla jutuilla. Niin semmoinen on ollut tärkeä oppia itselle ainakin. Mitäs sulle tulee mieleen? Mun pitää lukea tämä kysymys uudestaan, koska mulla on vähän lyhyt tämä mun keskittymis niin kuin suurin oivallus. No ehkä just, mä tunnistan noita samoja, mitä sä sanoit, mutta sitten kans just se, että mä en ole niinku oikeassa. Ja just se, että se mitä mä haluun ei ole välttämättä hyvä juttu. Ja se mitä mä haluun, että tapahtuu, on hyvä, että se ei välttämättä tapahdu. Ja sitten mä mietin niinku just, että koska mä elin niin pitkään, että mä oon 14-vuotiaana aloittanut käyttämisen ja sitten just ennen 30 lopettanut. Jep. Toki siinä on semmoisia puhtaita jotain kausia, mutta joka tapauksessa niin mä en ajatellut, että raitis elämä voi olla mitään muuta kuin latteeta ja tylsää ja jotenkin semmoista huonoa. Että jotenkin mä olin todella skeptinen, että voiko se muka täyttää tämän tyhjöön, ikään kuin sen kuuluisi. Ikään kuin mä tietäisin jo, mitä se on. Ja sitten mä tällä puolella elämää tajusin, että eihän mä olisi voinut tietää, mitä raitiselämä on, koska mä en ollut koskaan elänyt raitista elämää. Niin sitten mä tajusin, että mä olin tosi väärässä. Että tämähän on ihan eri tason elämää. Tämähän on niin kuin elämisen arvosta elämää. Tämä on niin kuin jännittävää. Tässä on paljon asioita ja tunteita ja skaaloja ja kaiken näköistä. Taivas on rajana. Ja onneksi näin kävi. Onneksi mä olin väärässä. Niin sitten tavallaan kun voi soveltaa vähän pienemmässäkin mittakaavassa, mitä tulee niin kuin ihmissuhteisiin tai siitä, mihin haluaa vaikka työssä tai taloudessa tai mitä ajattelee, että olisi niin kuin hyvä, niin menee niin pitkälle ja tietää niin hyvin kaiken, että miten se pitää mennä ja alkaa pakottaa sitä. Niin sitten jotenkin semmoinen, että mä voin vaan luovuttaa. Mä voin vaan antaa niin kuin päivä kerrallaan sen asian kehittyä. Ja silloin se tulee kehittyä mulle parhaaksi, kun mä lopetan sen pakottamisen ja tietämisen. Toi oli hyvä. Toi oli niin kuin hyvä ja oivallus. hallitsemisen. Joo, toi oli mahtavaa, kun sai vähän löysää sitä otetta. Se on niin energiavievää ja kuormittavaa pakottaa asioita. Se on koko päivä työ, kun alkaa hallitsemaan koko maailmaa. Oli mahtavaa, oli mahtavaa niin kuin saada luovuttaa. Ai että. Ja sitten oivallus toipumisessa. No siis oikeasti vaan se, että se oli ehkä enemmän niin kuin oivallus raitistumiseen tai raitistumisessa, mutta siis vaan se, että on riippuvainen. Se oli niin kuin mind-blowing juttu, kun tajus sen. Kun alkoi niin kuin vähän kuuntelemaan niitä oireita ja oli silleen, että nyt se kuulostaa aika paljon niin kuin mun elämältä. Niin se oli silleen käänteen tekevä hetki. Jep, ja itselle tulee mieleen myös semmoinen, että ei tarvitse olla yksin enää. Voi pyytää apua. En mä aikaisemmin ikinä pyytänyt apua. En mä osannut pyytää apua. Joo. Enkä mä ajatellut, että tässä ei todellakaan tarvi olla yksin. Että tässä on tosi paljon, niin kuin, saa ihmissuhteita, ystäviä. Ja se on ollut hyvä tajuaminen myöskin. Mä oon vähän tässä kohtaa ton aiheen äärellä. Mä voin pyytää apua. Ystävät on oikeasti ystäviä. Tai mä tarkoitan, että se ei niinku päädy jotenkin ihan hullulla tavalla ja katkee. Että tavallaan elämässä sitoutuu, niin se johtaa pikkuhiljaa johonkin. Mä koitan tottua siihen, että noin voi käydä oikeasti munkin kohdalla. Ja ne ei ole mitään hyväksikäyttösuhteita. Niin. Oliko tuossa tarpeeksi oivalluksia? Ja lisää tulee. Lisää on tulossa. No katsotaan nyt sitten. No niin. Onko podcastin tekeminen auttanut teitä itseä omassa toipumisessa? No mulla ainakin tulee heti mieleen. Anna tulla. Esimerkiksi siis perusjakaminen, niin se on auttanut. Mutta myös semmoinen asia, että se oma kuva ei aina ole välttämättä,
Että siitä voi niinku luovuttaa sitä myös siitä omasta ajatuksesta, että minkälainen pitäisi olla niinku tämän podin tai mun itteni tai että tässä on se sama juttu, että antaa mennä omalla painollaan. Sitten mulle tuli semmoinen mieleen, että voi lähteä tekemään jotain asiaa, esimerkiksi podia, tietämättä niin kuin lopputulosta, että mitä tässä tulee tapahtuu. Ja semmoinen rohkea, niin kuin, että uskaltaa rohkeasti lähteä tekemään jotain. Että mä en olisi uskaltanut ilman sua lähteä tekemään tämmöistä asiaa. Joten se on tämän podin myötä tullut semmoisena oivalluksena ja auttanut mun toipumisessa myöskin. Että on uskaltanut lähteä mukavuusalueelta. Hyvin sanottu. Silloin kun on siellä mukavuusalueella, niin tilanteet ja ihmiset ja just se epämukavuusalue ei nosta niitä tavallaan siellä mukavuusalueella vaan on semmoista tasasta ja helppoa. Jep. Ja sitten tämä podi esimerkiksi on nostanut, että mä huomaan kuinka itsekeskeinen mä oon ja kuinka silleen kans ankara mä oon itselleni ja kuinka mun mieli vaihtuu, ailahtelee, että yhtenä hetkenä mietin, että hitto me ollaan staroi. Ja sitten tokana mä oon silleen, että joo okei, no mä poistan kaikki mun tilit ja muuta jonnekin metsää ja niin kuin katoan maan päältä. Että tavallaan se elää se mun tunne ja kehittyy ja tavallaan mä koen, että tämä podi toimii eräänlaisena peilinä mun jossain. Musta nousee sellaisia tunteita, mitkä on tullut mun huomioon, jotka tarvii tarkastelua. Jep. Ja sit että kans se jakaminen on aina hyvää. Se auttaa aina toipumisessa, ettei jää sinne itekseen tietämään asioita ja olemaan semmoinen eristäytynyt kova tyyppi. Mulle tuli kans mieleen, että on myös herättänyt pelkoja ja semmoisia niin kuin vanhoja tunteita, traumoja. Vähän samantyyppisiä, mitä on parisuhteen alussa. Semmoinen hirveä pelko ja huono itsetunto, epävarmuus. Semmoiset on niin kuin herännyt, mitä ei ole ollut niin kuin pitkään aikaan mulla. Niin mä oon ollut ihan hukassa välillä niiden kanssa. Ja sillä että se on hirveätä, kun on itsensä pahin vihollinen. Että se mun reaktio on edelleen sama ja se on vähän järkyttänyt mua. Se on oikeasti vähän järkyttänyt mua, mutta sitten ne samat keinot, onneksi on ne keinot, mitä voi tehdä sen eteen, ettei tarvitse niinku kärsiä niistä kuitenkaan. Mäkin olen soitellut ihmisille ja jakanut niistä ja tehnyt jotain harjoituksia, itsensä hyväksymisharjoituksia. Ai onko se semmoinen, että jaahas, 15 vuotta mittarissa ja puhtautta ja edelleen tulee tämä, että hitto mä oon ihan No se yllätti, kun tuli niin voimakkaasti. Jaa. Et mä en ole eka edes tajunnut, että mistä tässä on kyse, kunnes mä sitten soittelin ja jaoin. Ja sain sitten vastauksia siihen, että se on se sun reaktio, mikä sulla on aina ollutkin, mutta nyt se on tähän niinku asiaan. Niin. Sairaus vaan elää ja elää. Ja sit se aina, mutta mä oikeasti ajattelen, että se on niin hyvä, että se sitten nousee aina taas jossain uudessa tilanteessa, missä saat löytää itsesi ja kohdata itsesi. Ja olla silleen, että ai niin, että mä oon tämmönen. Niinpä, että tässä ei tämä sairaus poistu, mutta sen aina unohtaa, jos lilluttelee semmoisessa perusarjessa, turvallisessa, lilluttelee menee, niin ei siinä hirveästi nousee just mitään tunteita, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoitkin, että jos on semmoisella turvallisuusalueella, mikä se on, Mukavuusalueella, joo. Joo. Mulla tuli joku kela tosta. Niin. Joo, kun mä just oon pohtinut muutaman päivän ajan sitä, että kun luo semmoisia odotuksia itselleen, ehkä vaikka ajallisesti, että sit kun mä oon ollut noin pitkään raittiina, tai sit kun mä oon treenannut noin pitkään, tai sit kun on sitä ja tätä, niin sit tätä. Ja sit kun se niin harvoin menee niin. Se harvoin menee siinä ajassa, tai sillä lopputuloksella, tai sitä reittiä, tai millään niillä aineksilla, kun mitä sä ajattelit. Niin sit luo itselleen semmosia pettymisen ansoja. Että sit on silleen, että taasko mulla tuli paha mieli tästä asiasta? Että eikö se ole jo mennyt pois toi piirre? Niin sit jotenkin, että kun mulla tulee just, jos herää semmoinen vanha niin kuin tuulahdus sitä kipeätä tunnemaailmaa, niin sit tulee semmoinen, että ai niin,
ehkä vähän semmoinen armollisuus, että ei sen tarviikaan mennä pois. Tai ei tarvitse suunnitella, että sen pitäisi olla jotain tiettyä. En mä tiedä, onko tuossa mitään järkeä. On, niin kuin, että hyväksyy sen tunteen, mitä tulee. Niin, Pakkohan ne on niin kuin kestää edelleenkin, eikä vaan siinä alkuraittiudessa, että edelleenkin joutuu kestämään sen jutun, mutta sitä ei välttämättä just tajua. Kun se on jännä, kun se tunne tulee, niin kun se on tullut 127 kertaa, sä oot silleen, what? Nyt se tunne tuli taas. Mitä ihmettä? Niin että silleen, että niin, että kun se tunne tulee, mutta se ei ole koko totuus, sä voit mennä eteenpäin. Nimenomaan. Semmoista armollisuutta itseään kohtaan. Mutta se on välillä vaikeaa. No on. Mä puhun tässä kuin joku, tiedätkö, tietäjä taas. Ei se ole todellakaan. Mä täysin siis kaadun noihin tunteisiin siis tosi usein ja just tää on vähän semmoista rämpimistä välillä. No. Mutta ei ehkä niin kauan enää joudu olemaan missään semmoisessa tunnetilassa, missä on vaikka alussa ollut. Että se on nopeampaa ehkä. Joo, siellä ei viihdy niin kauan siellä. Eikä täysin ehkä usko, että mä oon ihan paska ja mut voidaan hylätä heti ja susta ei tule mitään. Niin kuin, että sitä ei enää ehkä usko ihan sillain niin kuin 100%, ainakaan pitkään. Mutta kyllä sitä epäilee. Kyllä, joo, totta kai. Mulla on seuraava kysymys täällä taas. Niin ja tästä tulikin, tosta, että kokee sitä arvottomuutta ja näin, niin täällä oli niin hyvä kysymys. Luuletteko olevanne jonkun arvoisia noilla taustoilla? Silleen rehellisesti mä vastaan sulle, että välillä en usko, että on minkään arvoinen. Että et välillä en usko. Nyt en ole pari viikkoa kokenut olevani minkään arvoinen, niin. mutta... Että välillä ja toisinaan en. Toi on se vastaus. Mutta kaiken kaikkiaan mä ajattelen, että toipuminen on nimenomaan sitä, että sä saat alkaa kokea, että sä oot jonkin arvoinen itsellesi. Eikä silleen etsit ulkopuolelta sitä arvoa, vaan itsellesi riippumatta siitä, miten sä oot joutunut elää, niin sä voit olla arvokas tässä hetkessä. Niinpä. Koska ne tapahtumat ei, tietenkin ne on osa sua, mutta niiden ei tarvitse tässä päivässä määritellä sua täysin ihmisenä. Niin kuin muiden ihmisten tai sun ulkopuolelta tuleva niin kuin arvottaminen, ne ei myöskään määrittele sua kauheasti. Ei. Esimerkiksi tämän kysyjän. Niin. Ei voi määrittää meidän arvoa kuitenkaan. Mutta hänen kokemus on hänen ja se ei ole niinku väärin tai mikään. Se on ihan... Ja se on ihan ymmärrettävää myös. Joo, täysin. Että ihmiset saattaa ajatella sillä lailla. Mun vastaus on, välillä luulen olevani jonkin arvoinen, toisinaan en. Joo. Samoilla linjoilla mulla on kanssa. Nykyään enemmän. Ja sitten tässä voi tehdä asioita, jotka tuo niin kuin itselle sitä arvoa. Mitkä ne on? Mä teen tänne vähän muistiinpanoja. Esimerkiksi toisten auttaminen. Niin. Ja semmoinen. Joo. Mulle ne ainakin on semmoisia asioita, mitkä lisää sitä itsearvostusta myöskin. Joo. Ja elää niin hyvin kuin pystyy tätä elämää. Joo. Ja on tietysti hyvä itteensä kohtaan myös lisää sitä oman arvon tuntoa. Mutta en mä tiedä, voiko sitä meidän arvoa nostaa kenenkään muun silmissä millään. Se on totta, se on oma henkilökohtainen asia. Tai mä ajattelen, että niin kauan kuin se on se oma henkilökohtainen asia. Tai mä ajattelen esimerkiksi näin, että mä välillä autan ihmisiä tietyillä erinäisillä tavoilla. Ja mä en kerro nyt, mitä ne asiat on, koska mä haluan, että mä en puhu niistä eteenpäin. Koska muuten se tuntuu siltä, että mä haen ulkopuoleltani arvostusta niitä mun hyviä tekoja varten. Ja sitten se tavallaan rikkoutuu se, mitä mä yritän itselleni rakentaa. Että mä autan tiettyjä ihmisiä tietyllä tavalla omasta tahdosta auttaa niitä. Ja sitten se jää mun omaksi niinku salaisuudeksi. Jep. Jos toi ei nyt ollut liian salamyhkäisesti selitetty. Mutta mä en tiedä, mitä sä tarkoitat, mutta se on välillä vaikeaa, jos tekee semmoisen jonkun hyvän teon. En nyt tiedä, mikä voisi olla joku semmoinen. Auttaa jotain mummoa jossain kaupassa tai jotain tämmöistä. Niin silti mulle tulee semmoinen olo, että mä haluan kertoa sen. Joo, mä tiedän. Vähintään puolisolle kotona. Joo, mä tiedän ton, joo. Joo, siis mä koko ajan tässä siis mietin, että kerroks mä vai ei. Kerro joku. Mutta mä voin kertoa, no mä en kerro nyt sille, mä voin kertoa yhden raittiina, koska joku muu oli nähnyt, kun mä tein tämän. Okei. Ja sitten se laittoi mulle viestiä. Okei. Mutta mä kerron, että käyttäessä, niin mä tein semmoista, että mä olin semmoisessa
ootas nyt, se ryhmä oli joku Vähävaraiset Uusimaa Facebook-ryhmä. Tyyli joku tämmöinen, missä haettiin sitten vaikka ruoka-apua tai hygienituoteapua tai vaatteita lapsille ja talvitakkiin ja joulukorttiin ja tämmöistä. Ja sitten siinä aina ne ylläpito laittoi sen niin kuin anonyymin avun hakuviestin. Ja sitten jos pystyi auttaa, niin sit siihen pystyi kommentoimaan, että saisinko tämän ihmisen yhteystiedot. Ja sitten sä sait sen yhteystiedot ja sitten sä pystyit niin kuin auttaa. Niin mä niitä tein silleen, että mä kävin ostaa jonkun ruokakassin tai vein jonkun synttärilahjan jollekin lapselle. Se oli aika hyvä sulta, koska yleensä addiktio on niin itsekeskeinen, varsinkin siinä käytössä, ettei ole. Mä olin myös mutta siis tää on ollut semmoinen vaihe jossain vaiheessa mun riippuvuutta. Että mä selkeästi koin, että mä oon niin paska muija, että mun täytyy yrittää niinku pönkittää sitä, että mulla on myös hyviä juttuja. En mä tiedä, oliko se niinku noinkaan mustavalkoista. Mä oikeasti se tuntui tosi hyvältä ottaa. Mä just en kertonut siitä kenellekään. Jep. Tai ehkä jollekin, mutta tommoista mä tein. Mutta tää yksi juttu, minkä mä tein tässä raittiina. Siis se oli niin hämmentävää, koska tämä ihminen laittoi siitä viestin tyyliin kuukausi sen tapahtuman jälkeen. Eli mä olin metroasemalla aamulla ja sitten siihen tuli mä arvioisin, että hän on niinku sairastunut riippuvuuteen tämä henkilö. Vaikutti niinku tosi, näin. Ja sitten hän pyysi kaikilta rahaa siinä metropysäkillä ja kukaan ei antanut. Mutta sitten mä kaivoin sieltä mun lompakon ja mutta mulla ei ollut yhtään kolikoita. Mutta sitten mä olin jo kaivannut niin kauan sitä mun laukkuu, että mä mietin, että en mä voi nyt olla silleen, että ei mulla ole. Mulla oli 5 seteli, sitten mä annoin sen sille. Ja sitten se kiitti ja mä olin, että ei mitään. Ja hyvää päivän jatkoa näin. Niin kuukausi tämän jälkeen, niin mulle laittaa joku inbox-viestin, että se kun annoit sille miehelle 5 euroa Kalasataman metroasemalla ja sitten sydämen laittoi siihen. Mutta sitten se oli niin hämmentävää, että miksi siitä on niin pitkä aika, että miksi se laittoi tuon viestin. Oliko se vieras ihminen? Se oli, mä en niinku huomannut siitä ketään muuta. Mä niinku en oikein katsele kauheasti niinku ympärille, niin varmaan olin naamapuhelimessa, mutta sitten kun se tuli siihen, niin sitten mä kohtasin sen ihmisen ja annoin sen rahan, niin sitten varmaan jatkoi jotain somen selaamista. Mutta mä en vaikka kertonut kenellekään. Ja sitten tolleen mä niinku tein kyllä, että jos mulla on joku kolikko, niin kyllä mä niinku sen annan. Älä anna niille spurguille rahaa, ne dokaa ne rahat. Ei se ole mun asia, mihin hän käyttää se rahaa. Ja kyllä se raha varmaan löytyy jostain sit muualta. Joku vaikka jotain niinku vähän nihkeämpääkin kautta kuin kerjäämällä, niin se raha varmaan löytyy. Niinpä. Niin sit mä oon tosta tulee ristiriitaisia fiiliksiä. Tavallaan semmoinen surullinen niin olla. Mutta kiva, että voi vähän auttaa. Mutta joo, niin tommoista. Miten me edes päästiin tähän? Onko mä rönsyillyt meidät tänne? Mä en tiedä, mistä me puhuttiin kanssa. Mikä kysymys? Luuletteko olevan niin se oli se. Miten me ollaan päästy tänne? En mä tiedä. Mä vein meidät tänne varmaan. No mutta jotain noita hyvän tekeväisyysjuttui. Tai noita, että tulee... Miten mikään liittynyt tohon? No mä varmaan nyt halusin kertoa, kuinka niin vapahtaja Harriet on tullut tänne hyvän tekijänä. Mä pyysin sua kertoa. Okei, no niin. Mä oon nyt keskeyttänyt sit jossain tai jotain, puhunut liikaa. Että, mutta mikä seuraava kysymys? Miten pitkään käytitte? Mä käytin 14-vuotiaana ensimmäistä kertaa alkoholia ja sitten lopetin melkein 30-vuotiaana. Eli sellainen 15 vuotta. Siihen mahtuu kausia, missä vaan joi alkoholia ja vaan viikonloppuisin. Ja sitten siihen mahtuu kausia, missä seka käytti mitä sai. Ja sitten siihen mahtuu täysin selviä kausia. Mutta joo, 15 vuotta ja siihen liittyy aktiivista käyttämistä ja sitten myös raittiita kausia, selviä kausia. Joo. Suunnilleen. Entä sinä? Mä yleensä jaan mun käyttämiseen sillain niin kuin jaksoihin, koska mulla on pahentunut se. Mutta ensimmäisen kerran mä oon juonut 11-vuotiaana. Ihan vauva. No niinpä, mutta eihän mä silloin ruvennut siis mitenkään juomaan säännöllisesti. Että ehkä 7-luokalla 13-vuotiaana sitten säännöllisemmin. Ja
mä oon raitistunut 27-vuotiaana. Eli aika monta vuotta siihenkin meni, mutta just, että mulla ei kanssa ole ollut semmoista niin kuin, että se ihan viimeinen vaihe oli sitä, se kesti ehkä 2 vuotta, milloin mä oon käyttänyt suonen sisäisiä. Että se kaikki muu on ollut just, että saattanut olla jotain pätkiä, että on käyttänyt vaan alkoholia ja niin kuin näin. Mutta minkä siinä on huomannut, niin se addiktio on paheneva sairaus ja se kierre on pahentunut koko ajan. Mulla on sama. Mulla on sama, että se sitten kärjistyi. Ei siis silleen, että se kärjistyi viikossa, vaan sitä meni joo. Ja sitten on ollut just, sä oot asunut ulkomailla, mä oon asunut. Ainakin mun oli pakko tienata siellä myös rahaa, että mä pystyn elämään jotenkin. Ja mä olin kanssa töissä ja onkin ollut. Ja tavallaan sehän onkin ollut semmoinen, niin mutta minulla on työpaikka, minulla on koti, minulla on hampaat suussa. Jotain tämmöisiä asioita, mitkä muka jotenkin poistaa sen, että käyttäytyy jotenkin riippuvaisella tai tavalla, mikä ei palvele kauhean hyvin yhtään ketään. Niinpä. Mutta mä oon ollut tänä päivänä pidempään raittiina, mitä mä oon käyttänyt. Siistiä. Mä odotin sitä hetkeä, että mä voin joskus sanoa sillä lailla. Niin. Joo. Totakin mä oon miettinyt, että silläkin on varmaan. Ei kun mä tiedän semmoisia, jotka on raitistunut, mutta niin lähti yhtäkkiä. Niin kuin siis ne ei ole käyttänyt mitään päihteitä johonkin 25 saakka. Siis ne 5 vuodessa tai niin kuin muutamassa vuodessa veti kaiken ihan niin kuin maan tasalle. Ja sit raitistuu. Niin mitenköhän toi eroaa siitä, että on vaikka aloittanut lapsena ja vetänyt silleen suurimman osan elämästään ja sit raitistuu. Mä aina välillä mietin tämmöisiä, että saispa jonkun semmoisen Excel-taulukon, kaikkia semmoisia numeroita. Erilaisia tapoja. Niin, että miten kaikella tavalla se voi mennä ja mitä se niinku merkkaa, mitä ne kokemukset on sit elämästä versus raittiudesta ja miten sit. Mä aina sanon sitä, että addiktiksi tullaan vetämällä, juomalla, vetämällä, millä tahansa, käyttämällä sitä ainetta. Tai mitä ainetta tahansa, kun sitä riittävästi käyttää, niin jossain kohtaa se menee rikki, se järjestelmä sun päässä tai jossain, ettei ole enää sitä hallintaa siihen. Mutta siihen täytyy vetää kuitenkin jonkin aikaa, koska silloin kun mä oon ruvennut vaikka ryyppäilemään, vaikka silloin 7:llakin, kun me ryyppäiltiin viikonloppuisin, niin no se on ollut hallitsematonta varmasti, mutta ei sillä tavalla, että mä en olisi vaikka pystynyt olemaan ryyppäämättä viikonloppuisin. Että sitten vasta niin kuin myöhemmin se on tullut, että mä en pysty enää hallitsemaan sitä, että mulla on tullut se pakkomielle käyttää. Mutta toi ei tarkoita, niin kuin, se voi mennä noin, mutta se voi myös mennä niin, että sulla heti, että tavallaan me ollaan yksilöitä ja riippuvuuden tasoja on myös eri. Niin tavallaan, että se ei tarkoita, että koska että jos joku katsoo tätä silleen, että okei hyvä, että mulla on tää vielä kontrollissa, niin, että mä voin vielä vetää, totta. Niin tavallaan se voi kans mennä niin kuin nopeammin tai heti tai olla illuusio kontrollista tai jotenkin näin. Kyllä. Ja kyllähän sitä sanotaan, että ihan ensimmäisestä annoksesta voi heti tulla riippuvaiseksi kyllä. Että se voi mennä kyllä niin. Eikä sitä tunne, että no niin, mulla tuli tästä ekasta tämä riippuvuussairaus. Ei sitä, joo. Niin mistä mä tiedän, milloin mulla on tullut se. Kuitenkaan. Niin, munkin mielestä se oli melkein miettinyt. Loppuun saakka kontrolli. niin sepä. Niin. Niinpä. Puhuin itteni pussiin. Niin. No ei ollut tarkoitus tolleen. Ei ollut. Se oli hyvä. Kun välillä mulla tulee semmosia, kun ainakin itse aina etti semmoista, että no mut mä en ollut vankilassa. Eli tässä on itse asiassa aika hyvä, tässä on vielä matkaa sinne pohjalle. Kun tavallaan se on kaikille niin eri ja se kokemus on eri ja mikä luo, niin jollekin riittää se, että harmittaa niin kuin, että on aina pääkipeä sunnuntaina. Jep. Ja toisille ei riitä se, että sä oot koko elämän siellä vankilassa ja laitoksissa. Niinpä, ja joku pystyy vaikka käymään koko käyttöajan töissä. Että he periaatteessa pystyy hallitsemaan sitä jollain tasolla, että he ei juo vaikka siellä töissä, mutta samanlainen ongelma heillä on kuitenkin. He on kuitenkin sairaita. Että se on kyllä jännä, että se on niin monitasosta kyllä toi addiktio. Nää rönsyilee aina nämä meidän vastaukset. Tämä on tätä. Tämä on oikeasti niin kuin mun piirre,
kun mähän on numeroinut nämä kysymykset. Mutta sitten kun mun mielestä joku kysymys olikin parempi kuin se, joka olisi tullut siinä numerojärjestyksessä, niin sitten mä oon hypännyt siihen. Ja nyt mä en enää muista, että mitkä on käyty. Tää on niin mun juttu tehdä, niin kuin alkaa sekoilemaan. No niin, tää on hyvä. Nämä on kaikki hyviä, mutta siis tää on hyvä. Millainen ihminen kuvittelit olevasi, kun käytit vielä päihteitä? Saitko enemmän itsevarmuutta? Koitko olevasi hauskempi, sosiaalisempi ja niin edelleen? Tämä on hyvä kysymys. Tämä on hyvä kysymys. Niin. Haluatko sä vastata eka vai? No mä voin vastaa, joo. Mä veikkaan, että meillä on aika samanlainen kokemus tästä. Mutta siis kyllä mä koen olevani, ja se tuli yllätyksenä, olevani aika semmoinen ujo ja vähän aika kovat kuoret ja semmoinen suojamuuri. Mä oon vähän luontaan työntävä ja semmoinen, en kovin sosiaalinen tai ekstrovertti sit kuitenkaan. Ja alkoholin tai päihteiden kanssa mä sain semmoisen niin kuin maskin, minkä takaa mä pystyn toimia ja olla joku muu, kun mä todella oon. Eikä mun tarvinnut olla niin haavoittuvainen ja mä kuvittelin olevani just paljon sosiaalisempi ja hauskempi ja semmoinen rohkeampi ja näin. Mutta sitten mä mietin tätä kysymystä tuossa aikaisemmin, niin mä myös kuvittelin, että mä oon aina oikeassa. Muiden takia tapahtuu ikäviä asioita mulle. Muut on väärässä, muut ärsyttää mua, muut haluaa mulle pahaa. Niin kuin, että mulla ei ollut minkäännäköistä semmoista itsereflektointikykyä. Että sit mulla tuli sekin vähän yllärinä raittiudessa jossain vaiheessa, kun mä tajusin, että ei hitto, siis mähän on ihan kauhea. Ja mä oon siis tosi epäreilu ja ilkeä ja semmoinen, että mä kyllä niinku terotan mun taisteluaseet ja niinku lyön suoraan sydämeen ja on vaan semmoinen tosi niinku semmoinen kovis ja kaikkia semmoisia piirteitä, mitä mä en ajatellut, että mus oli. Eli mä oon ollut, kun tässä on niin, että sekä että mä oon ajatellut, että mä oon sosiaalisempi ja semmoinen rennompi ja näin, vaikka oikeasti mä en oo. Mä oon aika herkkä ja semmoinen tutkin ja kuuntelen ja aistin ja ylikelaan ja just aika semmoinen vähän ujo uusien seurassa ja näin. Niin toi oli ylläri, mutta sitten kans se, että musta oli aika paljon ja on edelleen siis semmoisia huonoja piirteitä, mistä mä en ollut tietoinen. Eli toisin sanoen lopputulema, mun vastaus on, että joo, että mä olin niin kuin harhanen siitä, kuka mä oon. Toi mun vastaus. Jep. Ja siis mä väitän, että mä oon edelleen, kun ei se ole silleen, että ping, ja sitten on vaan niin jotenkin perillä yhtäkkiä kaikesta. Tässä mä oon edelleen niin kuin taistelumantereella tiettyjen tilanteiden kanssa ja itsekeskeinen ja ylikelaa ja kaikkea tämmöistä. Mutta aina mä oon tietoinen siitä nykyään. Vähän enemmän, en täysin. Niin. Joo. Mitä siinä? Toi oli hyvä kysymys munkin mielestä ja vastaus on melko lailla sama. Ja mä ehdottomasti ajattelin, että mä haluan olla rohkeampi. Mä olin aika pelokas, kans semmoinen niin kuin huono itsetunto, pelokas. Ja sitten mä halusin boostata sillä lailla, että mun ei sitten tarvinnut olla semmoinen. Tietystikään silloin, kun riippuu tietysti aineesta sekin vähän. Mutta jos puhutaan ihan juomisesta, niin silloin mä boostasin noita asioita, ettei mun olisi tarvinnut olla pelokas ja luulin varmasti olevani todella hauska, mitä en varmastikaan todellisuudessa ollut. Että yksi mun kaveri itse asiassa laittoi mulle viestiä, että tykkäsi myös tästä podista ja näin. Ja se oli tosi lempeä se viesti, mutta hän myös sanoi, että mua sanottiin hulluriikaksi. Siellä Espanjassa esimerkiksi, kun mä asuin siellä. Ja sitten hän vertasi mua semmoiseen ihan pieneen räksyttävään koiraan. Että se varmaan kuvasi aika hyvin sitä, minkälainen mä olin kännissä. Mutta hän kyllä sanoi, että kaikki tykkäsi musta silti. Että mä sain myös aika paljon anteeksi jostain syystä niitä sekoiluita ja semmoista. Että kun on semmoinen sanonta, että juo itsesi mukavaksi, niin ehkä mä yritin sitä, mutta se meni aina yli ja mä join itteni niin kuin tosi kamalaksi niin kuin lopulta. Että sitten tässä on raittina saanut huomata, että on onneksi erilainen ihminen kuin oli vaikka sitten päihteiden alaisena. Että on ollutkin joutunut lähteen sieltä, että okei, mä oon se herkkä, huono itsetuntone. Ja sitten
se siitä pikkuhiljaa on päässyt siihen, mikä on vaikka tänä päivänä. Ja niin kuin toipumisen myötä selvinnyt, että on muitakin piirteitä kuin vaikka se, että on tosi pelokas. Niin. Että eri ihminen, mutta silti toisaalta se sama ihminen, mutta mennyt ehkä vähän eteenpäin. Ehkä semmoinen kultaisen noutaja. Sä oot vaihtanut rotua. Joo. Niin, täällä oli vielä yksi kysymys, viimeinen kysymys. Miksi raitistumista pitää tyrkyttää kaikille? Riikka, miksi? Miksi? Mä ajattelen, että vertaistuen hengessä ensinnäkin, että muut ihmiset sais mahdollisuuden myös raitistua. Se on ihan ykkössyy, miksi sitä täytyy ja pitää ehdottomasti tyrkyttää kaikille. Mä en ole edes ajatellut, että mä tyrkytän sitä. Tai mä en ole koskaan ollut kenellekään silleen, että hei, sulle voisi olla hyvä niin kuin raitistuminen. Mä digaan jakaa mun kokemusta. Ja sit mä en edes tiedä, että kuunteleeko kukaan niitä tai lukeeko niitä. Mutta mä veikkaan, että ne, jotka tarvii kuulla ne asiat, niin ne jotenkin löytää sen luokse. Mutta mä en ole ajatellut tolleen, että mä tyrkytän sitä. Mutta ehkä mä vähän tyrkytän. Ja joistakin henkilöistä voi tuntua siltä. No, varsinkin, jos tuntee jonkun, mä ainakin olisin ajatellut ennen, kun mä käytin, niin mä olisin ajatellut, että miksi sitä tarvii tuoda millään tavalla esiin, koska mulla on se oma pistos sydämessä. Ja toki se voi olla jollekin, jolla ei ole mitään ongelmaa, niin hekin voi ajatella, että toi on ihan niin kuin turhan päivästä siitä jauhaan. Niin kuin. Mutta mun mielestä se on tärkeää. Joo, munkin mielestä. Ja se on myös osa mua, niin sen takia mä myös puhun siitä. Niin. Ehkä jotenkin mä mietin omalla kohdalla, että mä en usko, että mä istuisin tästä. Tai yhtään missään tällä hetkellä, jos mä en olisi raitistunut. Mä veikkaan, että se olisi päätynyt huonosti. Ennemmin tai myöhemmin. Ja sitten se, että jotta mä pysyn raittiina, niin se vaatii päivittäistä, että muistaa kuka on. Tai että muistaa, että ei ala kelaa, että tietää kaikkea. Ja että voisi vaikka käydä vaikka yhdellä. Tai jotain tämmöistä. Että se on semmoista, mä oon sen aiheen äärellä syvällä tavalla niin kuin vähän jatkuvasti. Niin ehkä se sitten senkin takia nousee. Joku voi ajatella, että toi kyllä puhuu koko ajan. Että ehkä joku muu ei sitten tavallaan puhu koko ajan tai mieti koko ajan yhtään mitään. Että miettii vähän eri asioita. Tai jotenkin näin, joo. Se on mielessä paljon. Se on meille tärkeä aihe. Niin. Kyllä. Ja aihe jatkuu. Raittiusaihe jatkuu seuraavassa jaksossa. Jaksossa jatkuu. Koska tämä oli vikakysymys. Joo. Mutta jos teillä on lisää kysymyksiä, niin niitä voi kirjoittaa meille tähän videon kommentteihin. Kyllä. Mutta meillä on myös meidän Instagram-tilillä Pakko jakaa podi, niin siellä on biossa linkki, jota kautta voi kysyä anonyymisti ihan mitä vaan. Eli sinne vaan, jos joku asia askarruttaa, niin kyssäri sinne, niin me vastataan. Kyllä, ja jos on joku aihe, mikä kiinnostaa myöskin, mistä haluaisitte, että täällä puhutaan, niin semmoisiakin saa ehdottaa. Joo. Kiitos. Eiköhän tämä ollut tässä? Tämä oli tässä. Joo. Kiitos. Kiitos. Moi. Moi.